Siis niin hölmöltä näyttää. Siis täällä vettä sataa ja niin, vettä sataa ja on pimeä, että mä en tiedä. Kun auto on tossa, niin auton, täällä on semmonen puu, niin mä yritän zoomata sinne. Mut en tiedä mikä sillä. No tossa se kiiltää. Tai siis joku valo. No vittu ihan sama. Lähetään kattoa. Tässä on tää vitun terassi. Mikä sillä kiilti? Kun eihän puussa pitäisi olla nyt mitään ihmeellistä ja täällä vettä sataa saata. Niin auto on tässä. Niin se oli toinen mänty. Mikä helvetti täällä kiilti. Kattokaa. Tollanen. No eihän tästä nyt saatana saa mitään selvää. Mutta tässä puussa kiiltää tämmönen vihreä valo. Siis täällähän on metsää ja niin poispäin, mutta puussa on vihreä valo. Pisti vaan silmää. Sen mä tiedän, että kun mä oon Sri Lankassa käynyt, niin siellä on niitä saatana valokärpäsiä. Niin onks täälläkin jotain? Loistaa saatana niin kirkkaasti, että. Pystyks mä laittaa tästä salamavalon päälle? Näin mä varmaan. Vittu kun ei oo laseja. Tää on vihreä tää valo. Eihän tää nyt tarkenna tässä pimeydessä. Tää on joku vihreä mato tai joku täällä puussa. No. Sammutetaan vähän aikaa. Se on tämmönen mato täällä. Missä vitussa se käveleekään? Ei se monta senttiä ole. Niin sillä perselloista tai jotain. Mikä lie valomato, mutta. Ai vittu, kun käsi heiluu, mutta. Kai sitä nyt kuvaa saa. Sammutetaan taas toi, mikä vittu tää on. Ja otetaan taas uutta kuvaa. No siinä se on. Sama saatanan mato pyörii. Persen vihreänä menee. No sitä mä en, mikä vittu täällä puussa oikein palaa. Se on mato. Vihreä mato. Mä en oo ikinä nähnyt totakaan. Siis täällä Koiterilla. Intiassa kyllä on nähnyt, mutta tässä Sri Lankassa. Niinpä niin. Ransukin tuli sinne. Ihmettelin, että mikä vittu toi on. Ihme. No sekin on siinä sitten. Silleesti kuvattu. Nyt kuse sie sinne. Eihän tätä mä mitään, mutta me lähdetään ainakin sisälle, saatana. Mutta siis mie. Mittari mato saa jää valo perseessä minne vaan. No olipahan kyllä näkyy. Mut se näkyy täältä. Törtsiltä näkyy. No ei se nyt näe, kun se on se perseessä pyörittelyn jonnekin. Mut tollasia täällä on. No mene. Niin. Helvetin pimeitä pitää olla, että tommosen näkee. Jebou.
Oliko hyvä, että sataa? Nähtiinpähän tommonenkin ihme.